Tee sopimus tilitoimistosi kanssa. Saat skannerin, jolla kuitit kuvataan nopeasti. Mene selaimella nopeaskanneri.com. Saat skannerin ohjelmiston. Kirjanpitäjäsi lähettää kutsun sähköpostiin. Kutsussa tulee linkki pilvimapin asentamiseksi koneeseesi. Kun olet asentanut pilvimapin koneeseesi, sinulla on kirjanpidon mappi omassa tietokoneessasi. Voit järjestää tositteet kuukausittaisiin kansioihin. Valmiiksi kirjanpitoa varten. Kirjoita skannattavalle kuitille nimeksi vain hinta, jotta se on helppoa löytää kirjanpidosta. Kirjanpitäjäsi nimeää tiedostot tositenumeroilla. Näin ne on löydettävissä kirjanpidon päiväkirjan avulla. Jakson kaikkien kuittien skannauksen jälkeen lähetä sähköpostia kirjanpitäjällesi, että alvit voi käydä laskemassa. Kirjanpitäjäsi tallentaa alvilaskut pilvimappiin. Saat alvitiedon heti oman tietokoneesi kansioon. Pilvimapin voi asentaa pian myös älypuhelimeen. Kirjanpidon mappi on aina käsiesi ulottuvissa. Skanneria on helppo käyttää. Jos osaat käyttää Windowsia, osaat käyttää tätäkin. Ekologinen, edullinen ja aikaa säästävä. Vain 8,90 kuukaudessa.